Hyvää aamupäivää kaikille. Tervetuloa Ajatustyöläisten voimalaitoksen julkistustilaisuuteen. Mun nimi on Timo Lappi ja mä olen Heltin toimitusjohtaja. Mä tuun myös toimimaan tämän meidän 50-minuuttisen fasilitaattorina. Minkä takia me kutsuttiin teidät näin nopealla varoitusajalla ja just tässä kesälomien kynnyksellä meidän tilaisuuteen? Tämä johtuu siitä, että me tullaan puhumaan tosi tärkeästä aiheesta. Ja se edellyttää kiireellistä viestintää. Me kaikki toivotaan, että kesälomien jälkeen me päästään täällä Suomessakin palaamaan toimistoille. Ja jos silloin haluaa palata toimistolle hallitulla tavalla, niin se pitää suunnitella vielä ennen kesälomakautta. Ei riitä, että toimistolla käsidesit ja hygieniakäytännöt on kunnossa, vaan meillä on sellainen tieto ja tilannekuva, täällä Heltissä, että meitä odottaa syksyllä pandemian neljäs aalto. Me ei puhuta nyt korona-aallosta, vaan mielenterveyden häiriöiden aallosta. Vastuullinen työnantaja järjestää työyhteisölle matalan kynnyksen palvelut jaksamiseen. Järjestää ne ennen kuin se aalto iskee. Tämän lisäksi me tullaan kertoa teille tänään sopimuksesta, jonka Heltti ja Shortum on tehnyt ajatustyöläisten voimalaitoksen rakentamiseksi. Meillä on tänään seuraava agenda. Ekana tässä mun avauksen jälkeen psykologian tohtori, psykoterapeutti, kouluttaja Shortumin toimitusjohtaja Katri Kanninen valottaa meille sitä, minkälainen on tämä pandemian neljäs aalto ja miten me odotetaan sen rantautuvan Suomeen sitten mielenterveyden haasteena kesälomakauden jälkeen. Katin jälkeen jatkaa Heltin työterveyspsykologi, työkykyjohtamiseen ja työssäjaksamisen asiantuntija Tanja Lappi. Tanja kertoo meille, miten vastuullinen työnantaja varautuu siihen, että kaikki ei palaakaan syksyllä työpaikoille kesälomien jälkeen virkistyneinä ja energiaa puhkuen. Tanjan jälkeen Shortumin organisaatiopsykologi, Shortumin työelämätalon liiketoimintajohtaja Sini Lindholm perustelee meille, että minkä takia ei riitä, että organisaatio järjestää mielenterveyspalveluita yksilöille, vaan vastuullinen työnantaja valmistautuu myös systeemitason muutoksiin ja käytäntöihin. Tämän jälkeen me kerrotaan teille Katri Kannisen kanssa Heltin ja Shortumin yhteistä ajatustyöläisten voimalaitoksen rakennushankkeesta. Mutta pandemian neljäs aalto uhkaa meitä. Tosiaan, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, me ei oteta tällä kantaa mahdolliseen koronan seuraavaan aaltoon, vaan me puhutaan nyt mielenterveyden häiriöiden aallosta. Kati, ole hyvä. Kiitos, Timo. Normitilanteesta noin 20% ihmisistä tulee joskus elämässään siihen kohtaan, että mielenterveys tulee haastetuksi. Nyt tällä hetkellä maailmalla puhutaan jopa 50%. Korona on koskenut ennennäkemättömällä tavalla meitä kaikkia. Moni on joutunut kokemaan vahvaa avuttomuutta ja hallinnan menettämisen tunnetta. Näin ajateltuna koronasta voidaan puhua jopa kollektiivisena traumana. Yksilönä ihmisen on tietysti kokenut tämän hyvinkin eri tavoin. Kaikki suoraan rajoitusten kautta, mutta myös enemmän tai vähemmän välillisesti. On ollut lomautuksia, työttömyyttä, taloudellisia haasteita, konkursseja, sairastumisia ja jopa kuolemia. Meidän normaalit tavat toimia kriiseissä ja menetysten kanssa ei toimi, tai niitä on rajoitettu. Edes kuolleita ei olla voitu surra yhdessä. Totta puhuen, me ei tiedetä, mitä meille syksyllä tulee vastaan. Se, mitä me tiedetään, on 100% varmuudella. Rokote ei suojaa meidän päätä. Tämä pitkä turvattomuuden ja eristäytymisen kokemus on ollut monille tosi kuormittavaa. Normaalistihan on niin, että kun ihminen stressaantuu tai kokee uhkaa ja vaaran tilanteita, hän hakeutuu jonkun läheisen ja toisen ihmisen puoleen. Nyt tilanne on ollut ihan päälaellaan. Toinen ihminen onkin meille potentiaalisesti vaaran lähde. Konkreettisimmillaan tämä on ollut todellakin hoitotyöläisten arjessa ja heille tämä stressi on ollut erityisen läsnä olevaa päivittäin. Stressi on fysiologinen tila ja se aiheuttaa kortisonin eritystä lisääntynyttä ja tämä on myrkkyä meidän aivoille ja elimistölle. Me tiedetään, että tällä on vaikutusta. Tämä tulee näkyy meidän kyvyssä ajatella ja tehdä työtä.
mutta me ei eksaktisti osata sanoa, että miten tämä tulee näkyä vaikkapa nyt koululaisten tai ajatustyöläisten kohdalla. Näkyykö tämä esimerkiksi siinä, että me ei osata enää keskittyä lyhytpinnaisuutena, ahdistuneisuutena, masentuneisuutena tai lamaantuneisuutena? Osalla ihmisistä on tutkimusten valossa tällaista hyvin luontaista ja miltei perheessä perittyä vastustuskykyä stressille. Osan kohdalla näistä pärjääjistä on kyse sellaista resilienssistä, sisutaidoista, jotka ihminen on oppinut hankalan elämän historian aikana tai siitä huolimatta tai juuri sen takia. Eli todennäköisesti meillä on ihmisiä, jotka siis on pärjännyt hyvin ja tulee edelleen pärjäämään hyvin. Ja näillä ihmisillä on hyvät selviytymistaidot ja arjenhallinta, rutiinit ja itsensä johtamisen taidot. Silti meillä tulee olemaan edessä tilanne, että on suuri joukko ihmisiä, jotka voi erittäin huonosti, jopa 30-50%. Ja tämä jälkitilanne tulee suurella todennäköisyydellä näkymään lisääntyneinä mielenterveyden haasteina. Korona on erityisesti kurittanut sitä joukkoa ihmisiä, joilla on jo alusta saakka repussaan enemmän haavoittavia tekijöitä. Sitten mielenkiintoinen joukko tulee olemaan, että tutkimusten valossa me tiedetään, että puhutaan myös tällaista myöhästyneestä reaktiosta. Eli siitä, että osa ihmisiä sinnittelee just sen vaikean ajan yli, mutta sitten kun ulkoinen tilanne rauhoittuu ja turvan kokemus tulee tai on mahdollista, ihminen romahtaa. Sitten meillä on tietysti ollut työssä, kuten aina kaikkien aikojen kautta, iso ryhmä ylisuorittajia. Alussa nämä ihmiset voi paremmin, kuin korona alkoi, kun elämä rauhoittui, mutta tämäkin muuttui tänä aikana, että ylisuoriutuminen kohdistui vaan muihin ikään kuin kohteisiin. Normi-ihmiselle, jolle itsensä johtamisen taidot ei ole ihan satavarmat, työ on tuottanut lisää kuormaa. Tämä on ihan fakta. Monilla työn ja vapaa-ajan rajat on kadonneet, harrastusmahdollisuudet vähentyneet, liikunta vähentynyt, sosiaaliset kontaktit vähentynyt. Tämä on vaikuttanut myös uneen ja tietysti sitä kautta suoraan johtaa siihen, että ihmiset voi huonommin. Summa summarum, meillä on tosi monia ryhmiä, jotka kaikki tarvitsevat samaan aikaan tukea. Maalaisjärkisesti, jos apua saadaan ajoissa, silloin kun ongelmat on vielä pieniä, niin silloin me voidaan puuttua niihin nopeammin. Tanja, ole hyvä. Tanja tulee puhumaan siitä, miten meillä syksyllä on vastassa työpaikoilla. Kiitos, Kati. Olen jutellut viimeisen kuukauden aikana tosi monen yritysjohtajan ja HR:n kanssa työpaikoille paluun suunnitelmista ensi syksylle, tai oikeastaan tälle syksylle. Tosi monilla on hienosti hygienia-asiat hallussa. Huoleni on kuitenkin herännyt yhdestä havainnosta, jonka olen tehnyt. Mun mielestä työpaikoille suunnittelu on nimittäin paljon enemmän kuin siivouksen lisäämistä, turvavälejä tai maskisuositusta kaikille. Pandemia-aika on polarisoinut meidän työikäisten mielenterveyttä. Osa voi paremmin kuin koskaan, ihana tehdä töitä mökiltä käsin, kun taas osan toimintakyky on romahtanut. Meillä on oikeasti työelämässä ihmisiä, joille sängystä ylös pääseminen tai ulos lähteminen on lähes mahdotonta. Tutkimusten mukaan erityisesti nuoret alle 36-vuotiaat ja yksin asuvat ovat tunnistettuja riskiryhmiä. Myös Heltin terveysdata osoittaa, että lähes koko korona-ajan mielenterveydestä johtuvat sairauspoissaolot ovat olleet normaalia korkeammalla. Ensi syksynä nämä ihmiset ovat palaamassa työpaikoille. Osa palaa intoa puhkuen, energiaa täynnä, kun taas osa saattaa miettiä peloissaan, selviääkö työpäivästä ilman paniikkikohtausta. Minusta tämä tarkoittaa sitä,
että osan porukasta työkyky, eli kyky suoriutua töistä, on matalammalla tasolla kuin ehkä koskaan ennen korona-aikaa. Ja tämä on hygieniaohjeistuksia isompi asia. Esihenkilöiden, tiiminvetäjien ja projektipäälliköiden työkykyosaaminen, työn organisointi ja suunnittelutaidot, poikkeuksien havainnoiminen ja oikea-aikainen reagointi nousevat entistä tärkeämmäksi. Johdolla ja esihenkilöillä on nyt suuri vastuu tunnistaa, missä hapessa oma porukka on, kenellä menee hyvin ja kenellä ei, sekä tarjota tukea ja työkalua juuri heille, jotka sitä kaipaavat. Ja itse asiassa me kaikki työssä käyvät, ei pelkästään riskiryhmäläiset. Me joudumme syksyllä muuttamaan omia rutiinejamme ja sopeutumaan uudenlaiseen arkeen. Osa tämä kuormittaa normaalia enemmän. Saatamme reagoida itsellemmekin vähän yllättävällä tavalla. Ja niin kuin Kati tuossa aikaisemmin sanoi, että kukaan meistä ei oikein osaa ennustaa, mitä kaikkea syksy tuo tullessaan koko meidän työelämälle. Siksi mun mielestä aiheesta puhuminen ja ajoittaisten ehkä epämiellyttävienkin reaktioiden normalisoiminen kuuluvat jokaisen työpaikan koronan jälkeiseen tekemiseen. Toivon hartaasti, että yritysten johto olisi juuri nyt tällä hetkellä miettimässä, miten työpaikoilla otetaan vastaan erikuntoiset ihmiset. Miten kaikille voidaan luoda henkisesti turvallinen työpaikalle paluu? Ja millaisella puheenparella rauhoitetaan joka ikisen meidän mieli kohtaamaan uusi normaali? Sini jatkaa meidän kanssamme nyt työn ja elämän muutoksesta, joka tosiaan meillä kaikilla on pikkuhiljaa edessä, kun työpaikoille syksyllä palataan. Ole hyvä, Sini. Kiitos, Tania. Pandemia ja sen jälkeinen aikahan on osa työnmurrosta. Työnmurros, joka oli meidän luona jo ennen pandemiaa ja on sen jälkeen. Ja työnmurrokseen liittyvä työmaailman yhä kompleksisoituminen ja toisaalta töiden muuttuminen yhä kognitiivisesti haastavammaksi on alkanut näkyä yhä selvemmin organisaatioissa. Toisaalta muun muassa ihmisten niin kuin alituiseen kiihtyvänä työtahtina ja siinä, että työtehtävät on koko ajan yhä vaativampia, muun muassa automatisaatiosta johtuen. Ja tämä tuo siihen työpäivään sen, että tehdään koko ajan tosi kovalla intensiteetillä ilman sellaisia niin kuin levähdyksen paikkoja tai reflektiivisen ajan paikkoja. Sekä toisaalta organisaatioiden yhä kiihtyvänä tarpeena uusiutua nopeammin ja ketterämmin ja samalla pyrkien luomaan sellaisia mielekkäitä, houkuttelevia työpaikkoja ihmisille, jossa on vahva merkityksellisyys ja samalla sitten, että se tuottavuus yhä paranee. Hyvinvointihaastetta ei ratkaistakaan pelkällä yksilön näkökulmalla. Yksilön näkökulman lisäksi on tärkeää ja olennaista panostaa siihen, että koko organisaatio voi elinvoimaisesti ja se uudistumiskyky säilytetään ja sitä lisätään ja tätä tehdään nimenomaan systeemisesti. Perinteiset liiketoimintamallit disruptoituu ja kilpailukyvyn säilyttäminen ja liiketoiminnan uudistaminen on yhä bisneskriittisempää. Ja tässä keskiössä on tietotyöläiset. He joko mahdollistaa tämän uudistumiskyvykkyyden tai sitten he hidastavat sitä. Olipa sitten kyseessä pandemian jälkeinen hybridaika tai laajemmin työnmurroksen vaikutukset, niin meidän on uusittava ja uudistettava meidän toimintamalleja ja johtamista. Ja johtamisessa sekä sitä mindsettiä että sitten johtamisen osaamisia. Niinpä tässä murrosajassa on tosi tärkeää, että me satsataan elinvoimaisuuden ja uudistumiskyvyn säilyttämiseen ja vahvistamiseen. Olipa sitten kyseessä ajatustyöläisen hyvinvointi tai tulevaisuuden osaamiset tai organisaation toimintakulttuuri. Ja tässä ei myöskään nyt saisi unohtaa johtajia. Erittäin kokeneetkin johtajat pitkällä taustalla on tässä uuden ääressä ilman selkeitä vastauksia. Ja tämä voi olla tosi
haastava tilanne niin johtajalle itselleen kuin organisaatiolle. Ja vastuullinen toimija toimiikin sillä lailla, että se tarjoaa ne edellytykset, että niin organisaatio kuin yksilöt siellä voi elinvoimaisesti ja pystyä uudistumaan. Ja tästä jatkaa Timo ajatustyöläisten voimalaitoksen rakennushankkeesta. No niin, me ollaan kuultu, että pandemian neljäs aalto uhkaa meitä. Me ollaan kuultu, että vastuullinen yritys varautuu järjestää ajatustyöntekijöille tällaiset ajatustyöläisten kypärät ja suojakaiteet, jotta mielenterveyden häiriöitä voitaisiin ennaltaehkäistä. Lisäksi vastuullinen työnantaja varautuu järjestämään matalan kynnyksen tukea ihmisten ongelmille silloin, kun ne on vielä pieniä. Mutta miten ihmeessä tämä liittyy helttiin ja shorttumiin? Sen jälkeen me siirrytään siihen. Heltissä meidän unelma on se, että meidän toiminnan johdosta maailmassa onnellisempia ja paremmin voivia ihmisiä. Heltti on perustettu tätä unelmaa toteuttamaan ja lisäksi uudistamaan tapaa, jolla terveyspalveluita tarjotaan. Me ollaan alusta alkaen oltu rohkea uudistaja ja vuodesta 2013 alkaen me ollaan haastettu perinteinen tapa tehdä työterveyttä. Me tuotiin ensimmäisenä markkinoille kiinteähintainen työterveyspalvelu, joka kannustaa meitä pitämään ihmiset terveinä sen sijaan, että me vaan fokusoitaisiin sairauden hoitamiseen. Me ollaan sitä mieltä, että yritykset haluaa ja niiden kannattaa haluta maksaa siitä, että ihmiset on terveitä, siitä sen sijaan, että maksetaan niitä heidän sairastamisesta. Sen jälkeen me ollaan nähty, että muut seuraa perässä meitä tässä meidän liiketoimintamallissa. Me ollaan haluttu tuoda työterveys takaisin työterveyteen. Me ollaan tosi ylpeitä siitä, että nykyisin yli 2/3 Heltin tarjoamista palveluista meidän jäsenille on ennaltaehkäiseviä palveluita, joita tarjotaan terveille ihmisille. Ainoastaan noin 1/3 on sairaanhoitoa. Perinteisissä työterveyspalveluissa tämä tunnusluku menee toisinpäin ja fokus ja painopiste on vielä sairaanhoidon puolella. Me ollaan oltu edelläkävijöitä etäpalveluissa. Jo ennen kuin korona vei meidät suomalaisetkin etäälle, niin siinäkin vaiheessa jo 76% meidän kaikissa sairaanhoidon palveluissa toteutettiin etäpalveluina. Tämän takia meidän oli tosi helppoa mukautua tähän etätyösuosituksen aikaan, kun jokainen helttiäinen oli aiemmin tarjonnut etäpalveluita ja valtaosa meidän jäsenistä osasi jo valmiiksi käyttää niitä. Kun me ei eletä vastaanottojen myymisestä, niin meillä on ollut mahdollisuus ja ikään kuin vapaa valtakirja tuottaa nämä sairaanhoidon palvelut kaikkein fiksuimmalla ja vaikuttavimmalla tavalla. No miten sitten meidän mielestä terveyspalvelut seuraavaksi kaipaa ravistelua? Työterveyspalvelut tukee edelleen valtaosin fyysistä terveyttä. Ja sitten toisaalta, jos me ajatellaan ajatustyöläisiä, niin terveyden haasteet on yhä enemmän mielenterveyden puolella. Ja nyt me ollaan sitä mieltä, että työterveydessä ja ajatustyöläisen mielenterveyden tuki kaipaa paljon aiempaa enemmän fokusta. Ja se on se seuraava juttu, mitä me ollaan lähdössä mullistamaan. Niin kuin tässä aiemmin todettiin, niin korona me taltutetaan ihmiset rokotteilla. Mutta mikä pitää koronavuoden kurittoman pään kasassa? Tarvitaan mielenterveyden rokotteita. Ja meidän mielestä ne on matalan kynnyksen mielenterveyden tukipalveluita. Me tiedetään, että mielenterveyden häiriöt on jo tällä hetkellä suurin syy työkyvyttömyyseläkkeisiin. Heltissä julkaistiin alkuvuodesta tietoja siitä, että meidän tilastojen mukaan mielenterveyden häiriöt nousi suurimmaksi syyksi myös sairauspoissaololle. Ne oli isompi syy sairauspoissaololle kuin muut syyt yhteensä. Se, mitä me nähdään, on se, että ihmiset kaipaa yhä enemmän tukea, mutta sitä ei ole riittävästi saatavilla. Nykyisellä mallilla, kun toimitaan, niin terapiapalvelut ei pysty vastaamaan kysyntään. Ihmiset, jotka tarvitsevat apua, juttuu jonoihin. Me Heltissä ja Shorttimissa uskotaan, että kaikkein nopein ja tehokkain apu mielenterveyden tukeen löytyy lyhytterapiasta. Tartutaan ongelmiin riittävän ajoissa, jolloin ne ongelmat ei pääse kasvamaan. Heltillä ja Shorttimilla on sama tavoite. Me halutaan tukea ihmisten jaksamista, tuottavuutta ja terveyttä. Ja nyt tämä meidän puhuma ajatustyöläisten voimalaitos syntyy, kun
Heltti ja Shortum yhdistyy. Me ollaan eilen sovittu, että me toimitaan jatkossa yhtenä yrityksenä, joka tarjoaa sekä yrityksille että yksityisille ihmisille kattavat palvelut, hyvinvoinnin, terveyden, tuottavuuden ja sitten myös mielenterveyden tukea. Kun Heltti ja Shortum yhdistyy, niin syntyy ihan uudenlainen terveyspalveluyritys. Me ollaan asiantuntija nimenomaan ajatustyöläisten työterveydessä, hyvinvoinnissa, jaksamisessa ja mielenterveydessä. Mä oon tosi ylpeä siitä, että meitä on jatkossa yhteensä 120 terveyden ammattilaista. Ja jo tänään me huolehditaan yhteensä noin 15 000 ihmisen terveydestä ja jaksamista ja hyvinvoinnista. Me tarjotaan jatkossa palveluita sekä yrityksille että myös yksityisille ihmisille. Me ajetaan jatkaa nopeata kasvua, koska se vie meitä kohti meidän unelmaa. Kohti onnellisempia, paremmin voivia, terveempiä ja tuottavampia ajatustyöläisiä. Miten tämä unelma sitten käytännössä saavutetaan? Mistä löytyy ratkaisu terapeuttipulaan? Siitä kertoo meille Kati. Ole hyvä. Ensin on vielä ihan pakko puhua laadusta. Jos sä meet räätälille ja suutarille, sä voit valita keskinkertaisesta, huonosta tai hyvästä. Ja me tiedetään, että suuri osa ihmisistä ajattelee olevansa keskivertoista parempia kuskeja. Sama pätee valitettavasti myös hyvinvoinnin ja terapiapalveluiden sektorilla. Me täällä Shortumissa ja Heltissä me ollaan alusta asti haluttu erottautua laadulla ja tieteellisellä osaamisella. Tämä on ihan huipussaan. Meidän asiantuntijat tällä saralla on kaikki psykologitaustaisia, joilla on tarvittaessa niin organisaatiopsykologista tietotaitoa kuin lyhytterapeuttista osaamista. Tiesittekö, että tutkimuksissa on toistuvasti osoitettu, ettei esimerkiksi empatia ja tällaista sosiaalista lukutaitoa voi opettaa niin, että se menisi suoraan käytäntöön. Ja tämän takia esimerkiksi me ollaan todella tarkkoja siitä, että ketä meille tulee tekemään töitä. Me valitaan just ne tyypit, jotka sopii just tähän työhön ja koulutetaan heitä tekemään se, mitä tutkimusta ja kliinisten hyvien käytäntöjen valossa pitäisikin tehdä. Palaan vielä tähän, että Suomessa on tällä hetkellä rakenteellinen ongelma. Liian suurin osa mielenterveyden palveluista edellyttää työntekijältään todella kalliin 30-50 000 euroa maksavaa psykoterapeuttikoulutusta. Tämä systeemi on järjetön, eikä se vastaa kansainvälisiä käytäntöjä. Tämän takia apua usein ei pystytä tarjoamaan kuin vasta siinä vaiheessa, kun ongelmat on kroonistuneet ja edellyttää jo pidempää hoitoa. Lyhytterapeutteja, esimerkiksi niitä, jotka on jo psykologeja, saaneet siinä jo hyvän koulutuksen ja tämän päälle sitten saaneet lyhytterapeuttisen työotteen koulutuksen, heitä tarvitaan enemmän. Ja kun me lisätään näitä ihmisiä, me mahdollistetaan sen, että yhä useampi saa apua ajoissa. Me ollaan jo Shortumissa 4 vuoden ajan koulutettu mielenterveyden ammattilaisia ympäri Suomea hyvällä menestyksellä. Me ei siis pysähdytä pelkästään siihen, että me huolehditaan, että meidän omat ihmiset tekee mitä parhainta ja laadukkainta työtä, vaan me halutaan myös jatkaa tämän mission levittämistä Suomessa. Tämä koulutus tuo yhteistä käsitteistöä ja toimintatapoja, jolla varmistetaan tämä ammattilaisten työn tasalaatuisuus ja lisätään mielenterveyden ammattilaisten omaa työn hyvinvointia ja jaksamista. Tunnetusti tämä on ala, missä ihmiset myös palaa loppuun. Konkreettisesti meillä Heltissä ja Shortumin arjessa tämä näkyy niin, että me koulutetaan koko meidän oma työterveyshenkilöstö lyhytterapeuttisen työotteen malliin. Menestyksekkäässä työterveydessä. Pitää ymmärtää tämä ajatustyöläisten työterveyden haasteet syvemmälti. Pitää ymmärtää juurisöitä, jotta me lähdetään korjaamaan oikeita asioita. Joskus ne on fyysisiä ja joskus ne on psyykkisiä. Meillä on siis Suomessa iso tarve lisätä voimakkaasti mielenterveyden ja hyvinvointia tukevia palveluita. Muuten tämä tilanne tulee koitumaan kalliiksi. Shortumissa ja syksyllä myös Heltissä tulemme tarjoamaan nopean, matalan kynnyksen pääsyn lyhytterapioihin. Me taataan meidän asiakkaille pääsy lyhytterapian viikossa. No niin, nyt me ollaan kuultu asiantuntijoiden puheenvuorot.
pandemian neljännestä aallosta, vastuullisen työnantajan keinoista työntekijöiden sen mielenterveyden ja samalla myös tuottavuuden tukemiseen ja vielä lisäksi mahdollisuuksista lievittää Suomessa vallitsevaa terapeuttipulaa. Tämän lisäksi me ollaan kuultu, miltä näyttää Heltinen Shortumin yhdistys syntyvä ajatustyöläisten voimalaitos. Seuraavaksi meillä on aikaa sitten kysymyksille, joita voi esittää tämän linkin kautta. Ja me ollaan täällä ensimmäinen kysymys jo ehditty saadakin, ja mä voin tämän kysymyksen tässä aluksi esitellä. Täällä kysytään, että miten tällaiset mielenterveyden tukitoimet kannattaa kohdistaa, että kannattaako ne kohdistaa lähinnä niitä tarvitseville niin sanotulle riskiryhmille, vai kannattaako niitä tarjota yleisesti kaikille? Ja sitten vielä toinen mielenkiintoinen kysymys siitä, että miten sitten nämä eniten tarvitsevat saadaan tuen piiriin, kun kokemus on se, että he saattaa sitten joko tietoisesti tai tiedostamattaan vältellä ongelmaa. Ja Heltin työterveyspsykologi Tanja Lappi on tuttu tämän aihepiirin kanssa ja voisi vastata meille tähän kysymykseen. Kiitos kysyjälle ja kysymyksestä. Todella tärkeät kaksi pointtia tai kaksi kysymystä. Ensinnäkin mun mielestä paletissa, eli siinä palvelutarjoamassa, jota Heltti Shortumissa tässä ollaan rakentamassa, niin siinä pitää olla erilaisia palveluita. Eli riskiryhmäläiset kaipaavat todennäköisemmin pikkasen erilaisia eri tasoisia, erityyppisiä palveluita, kun sitten ehkä ne, joilla ongelmat tai haasteet on vielä pikkasen pienempiä. Mut itse uskon siihen, että kun me saadaan luotua matala kynnys, meillä on useampia eri kanavia ikään kuin meihin päin lähestyä ja me lähestytään useammalla eri kanavalla tavalla. Joku tykkää käyttää esimerkiksi chattia, ei halua puhua kenenkään kanssa. Oma kokemus siitä esimerkiksi nyt etäaikana, kun vastaanottoja on pidetty enemmässä väärin, myös psykologivastaanottoja etänä, niin se on itse asiassa madaltanut esimerkiksi ahdistuksesta kärsivien ihmisten tuloa, saamista ikään kuin palveluiden piiriin, koska voi siellä omassa kotisohvassa tutut turvalliset verkkarit jalassa jutella psykologin kanssa. Näin vastaisin ympäripyöreästi, mutta pointtina se, että erilaiset palvelut tarjotaan erilaisiin tarpeisiin. Ja sitten se, miten me riskiryhmäläisiä tavoitetaan, niin siinä myös uskon siihen, että pitää olla eri kanavia ja itse uskon näin työterveyshattu päässä, että meidän parhaimmat ja tärkeimmät kumppanit löytyy sieltä työpaikoilta esimiehen tai coachin tai projektipäällikön roolista, eli työpaikkojen yhteispeli työterveyden kanssa on ensiarvoisen tärkeää ja se mahdollistaa mun mielestä sen, että myös riskihenkilöt me tavoitetaan tällä yhteisellä hyvällä työllä. Kiitos Tanja. Seuraava kysymys meille on esitetty siitä, että minkälaisella hinnoittelulla tämän lyhytterapian saa liitettyä jo voimassa olevaan Heltin työterveyssopimukseen. Mä voin Heltin puolelta kopata tämän kysymyksen ja kertoa, että me tullaan lähestymään tämän meidän uutisen julkaisemisen jälkeen meidän kaikkia asiakkaita. Sitten tarkemmin taas puolestaan siitä, että miten me tullaan toimimaan jatkossa. Heltin työterveyspalvelu säilyy ihan ennallaan, se kattaa kaikki samat palvelut kuin aikaisemmin, mutta jatkossa me voidaan turvata yhä saumattomampi pääsy sitten lyhytterapioiden piiriin. Aika suurella osalla meidän asiakkaista on jo lyhytterapia kytkettykin osaksi työterveyssopimusta ja myös loputkin asiakkaat on tervetulleita sen tekemään. Lähtökohta on se, että meidän kiinteä hinta sen työterveyden päälle me myydään sitten ikään kuin yksikkövelotteisesti sitten Shortumin kautta lyhytterapiaa, mutta me palataan tähän sitten tosiaan vielä tarkemmin kaikille asiakkaille.
Meillä on mahdollisuus jatkaa vielä 10 minuuttia, jos halutaan sillä ajatuksella, jos tulee lisää kysymyksiä. Me voidaan niitä tässä vielä pieni hetki odotella. Ja siinä tapauksessa, että just tällä hetkellä ei ole lisää kysymyksiä tulossa, niin me voidaan sitten myös mieluusti jatkaa keskustelua. Seuraava kysymys on saatu siitä, että minkälaisia muutoksia organisaatiossa voisi tehdä, jotta ne tukisi työntekijöiden mielenterveyttä. Eli mitä työpaikat voisi itse tehdä helpottaakseen työntekijöiden paluuta uuteen normaaliin? Kukas meidän asiantuntijoista koppaisi vastattavakseen tämän? Sini Lindholm työskentelee paljon tällaisten kysymysten parissa. Kiitos loistavasta kysymyksestä. Ja valitettavasti mä en nyt anna mitään viisasten kiveä siihen. Sanoisin, että ja viisasten kiveä en anna sen takia, koska ei ole vaan niin kuin vasaraa ja nauloja tyyppisesti, vaan mä kannustaisin, että siellä organisaatioissa lähdetään niin kuin tutkivalla ja keskustelevalla otteella tutkimaan sitä työtä ja työn tekemisen tapoja ja ikään kuin sitä kautta muotoilemaan sitä työtä uusiksi ja oltaisiin rohkeita, että tehdään kokeiluja. Eli silloin siinä on niin kuin matala kynnys. Että ei tarvitsekaan ajatella, että onko tämä toimiva juttu, vaan voi ottaa muutaman kuukauden kokeiluja esimerkiksi ja sitten katsoa, että millaisia vaikutuksia niillä on toisaalta hyvinvointiin ja sitten myös työn tuottavuuteen. Ne usein sitten kuitenkin käy käsi kädessä. Niin näin mä sanoisin, että tutkivalla, keskustelevalla, rohkealla, kokeilevalla otteella lähteä sinne työtä muotoilemaan uudella tavalla ja tässä me tietysti autetaan mielellään ja jaetaan sitten niitä parhaita käytäntöjä, jotka on sitten muissa organisaatioissa mahdollisesti myös toiminut. Kiitos Sini. Tämän jälkeen meidän seuraava kysymys liittyy tietoturvan teemoihin. Meillä on täällä kysymys siitä, että mitä Heltti ja Shortum on oppineet vastaamon tietomurtotapauksesta. Mä voisin vastata tähän Heltin näkökulmasta ja sitten Katri Kanninen voisi vastata vielä kanssa täydentää Shortumin näkökulman tähän myöskin. Me toistemme näkökulmat kyllä aika hyvin tässä tiedetäänkin jo, koska me ollaan tämä asia käyty puoli ja toisin huolella läpi tässä meidän yhdistymisneuvotteluiden yhteydessä. Se mitä Heltti oppi vastaamon tietomurtotapauksesta oli se, että miten valtava merkitys tämän toimialan palveluissa on luottamuksella. Ja mitä tapahtuu, kun luottamus murtuu? Tässä tapauksessa se murtui niin päin, että jouduttiin rikoksen kohteeksi ja tietoturva murtui. Nähtiin, mihin se pahimmillaan johtaa myös yritysten näkökulmasta, ja se alleviivasi meille kaikille taas sitä, että miten huolellisia meidän pitää terveyspalvelualalla olla kaikessa tietosuojaan ja tietoturvaan liittyvässä. Mä opin myös sen Heltin näkökulmasta, että miten tärkeää on pitää ne asiat hyvässä kunnossa, jotta voi sitten taas itse vastuullisena toimijana nukkuu yönsä hyvin. Mä opin vielä yhden asian Heltin näkökulmasta vastaamon tietomurtotapauksesta. Sillä oli hyviä puolia myös. Se toi julkiseen keskusteluun sen, että kuinka suuri tarve terapiapalveluille on ja kuinka moni ihminen julkisuuden henkilöistä ja muista tuli julkisuuteen ja kertoi siitä, että käyttää matalan kynnyksen terapiapalveluita. Se oli mun mielestä sen, voi sanoa, että synkän uutisen parempi puoli. Mut miten puolestaan Kati Shortumin näkökulmasta kommentti tietoa? Kiitos, tämä oli mahtava kysymys ja kiitos, kun otitte tätä esille. Ensinnäkin tietysti se sai yhä enemmän tiedostamaan sitä, että kuinka varovainen ja kuinka suojattomia me ollaan. Jos joku oikein haluaa, niin hän pystyy kyllä hakkeroimaan mitkä tahansa systeemit. Toki onneksemme me oltiin jo ennen tätä oltu alusta saakka hyvin varautuneita ja käytettiin jo A-luokan järjestelmiä, jossa on vahvat salaukset ja jotka edelleen sitten vahvistettiin vielä tämän jälkeen.
mutta myös, mikä on ollut mielenkiintoista tänä aikana, on ylipäätänsä kantaan siirtyminen, ja mekin ollaan siihen pysty siirtymään eri tahdissa, ja Shortumissa siirryttiin sitten tämän vuoden alussa, niin kyllä se on tuonut sellaista erinomaista lisääntynyttä tietoisuutta siitä, että mitä me kirjataan, kuka tätä tietoa lukee, kenelle tämä missä vaiheessa on mahdollisesti tulee luettavaksi ja ketä tämä hyödyttää ja millä tavoin ja mikä mahdollisesti on sellaista, mikä ei ole fiksua kirjattavaa. Et ylipäätänsä sellainen todella tarkka tietoisuus siitä, että mitä me ollaan tekemässä ja miten, että se on ollut nostanut todella paljon keskustelua meidän psykoterapeuttien ja psykologien parissa ja piirissä. Kiitos Katri. Seuraava kysymys meillä liittyy erottautumiseen, siihen, että millä tapaa Heltti ja Shortum nyt yhdistyneenä kokonaisuutena erottautuu muista alan toimijoista, niin kuin esimerkiksi Mehiläisestä ja Terveystalosta. Mä voin kopata tämän kysymyksen. Tämäkin on semmoinen, mitä me ollaan toki saatu paljon pohtia. Me erottaudutaan sillä tapaa, että nämä suuret terveyspalveluyritykset, ne on ammattilaisia, ne on hyviä lääkärikeskustoiminnassa. Se on niiden pääliiketoimintaa. Meillä taas puolestaan Heltissä ja Shortumissa meidän intohimo on nimenomaan ajatustyöläisten työterveys ja sitten ajatustyöläisten muu tuki. Eli meidät erottaa näistä terveysjäteistä meidän tarkka fokus, minne me suunnataan. Ja toinen, mikä meidät erottaa siinä, on se, että meillä on paljon enemmän nyt tämän yhdistymisen jälkeen psykologeja, terapeutteja kuin lääkäreitä. Eli meillä on fokus vahvasti siellä mielenterveyden tuen puolella, koska siellä ne ajatustyöläisten haasteetkin sitten valtaosin on. Katri Kanninen täydentää. Kiitos. Ja kun me ruvettiin toisiimme tutustumaan ja toistemme käytäntöihin, niin se, mikä oli ihan todella leimallista meille molemmille, oli se, että miten me suhtaudutaan meidän työntekijöihin. Et me ollaan kumpikin lähdetty luomaan paikkaa, joka lähtee siitä, että siellä myös työntekijä viihtyy, hänestä pidetään huolta ja hän on erittäin tärkeä jäsen. Oikeastaan niin kuin rakennettu tiloista lähtien toimintatapoihin asti, kaikki pyörii sen ympärillä, että olisi mahdollisimman paras työpaikka. Toinen, mitä mä ajattelen, että mitä myös ikään kuin Shortum tuo tähän yhteiseen yritykseen ja Helttiin on se, että meillä on aika niin kuin tarkkakin teoreettinen viitekehys. Me lähdetään rakentamaan tätä yhteistä toimintaa sen ympärille, että me koko ajan mietitään suhteita. Miten ihminen on suhteessa itseensä, miten hän on suhteessa toisiin, miten hän on suhteessa tiimiin, miten hän on suhteessa organisaatioon. Eli tällainen systeeminen ja dialoginen viitekehys näkyy vahvana meidän jokaisessa toiminnassa. Kiitos Kati. Kaksi viimeistä kysymystä me käsitellään samalla kertaa, jotta me lopetetaan luvatusti kello 11.10. Onko Heltti tekemässä asiakkaille kootusti työhyvinvointiin liittyviä kyselyitä lomien jälkeen? Kyllä me ollaan. Nämä kyselyt on tärkeä kanava meille saada tietoa siitä, että mitä meidän asiakasyrityksissä tapahtuu ja miten meidän jäsenet voi. Ja sitten myös näiden kyselyiden perusteella me sitten suunnataan palveluita sitten meidän terveille jäsenille ja myös etsitään sellaisia, joilla on muita työterveyden tarpeita. Ja sitten viimeinen kysymys, johon me tullaan päättämään tämä kysymysosio, sanoi, että onko enää järkeä puhua erillisestä työterveyden hoitamisesta vai ihmisen kokonaisvaltaisesta tukemisesta. Ongelmat kotona, kun heijastuvat välttämättä myös työntekemiseen ja yhteisöön. Ja tässä voisi oikeastaan sanoa, että kiitos hyvästä syötöstä suoraan lapaan. Yksi tämmöinen meidän lempilauseita tällä hetkellä on sama pää töissä ja kotona. Me uskotaan nimenomaan niin, että ongelmat kotona heijastuu töihin ja päinvastoin. Me ollaan kokonaisuuksia ja meitä pitää kohdella kokonaisuuksina. Fiksu työnantaja tukee ihmistä jaksamisessa liittyneet kysymykset kotiasioihin tai työasioihin, koska se sitten viime kädessä näkyy taas parempana tuloksena sitten taas työn tekemisessä. Kiitos, että te olette olleet kuulolla. Me ollaan nyt
juteltu kysymykset läpi tämän meidän alun ohjelman jälkeen. Me jatketaan mieluusti teidän kanssa keskustelua. Tämän tilaisuuden tallenne löytyy tämän tilaisuuden jälkeen tästä samasta linkistä, jolla tänne tulitte. Ja lisäksi te voitte sitten mielihyvin olla yhteydessä meidän asiantuntijoihin, joita te olette tänään etäältä tavanneet, ja heidän yhteystiedot löytyy pienen hetken jälkeen ruudusta. Me ollaan täällä mahtavilla fiiliksillä aloittamassa meidän yhteistä taivalta, ja toivotetaan teille kaikille oikein hyvää päivän jatkoa.